Taikayön tiellä tultu Punkalaitumilta ja saavuttu jo Urjalaan, että tää on jotain varmaan Urjalan sivukyliä. Vai mitä luulet? Missä me nyt sitten oikein ollaan? Jossain päin Urjalaa. Nyt ei niin kauhean tajanomainen tää tie ollut vai oliko? Siinä missä se toinen tie se on tien toisella puolella siinä. Se on siinä kun me tultiin vähän niin. Siinä missä on se tietyö, niin joo. Se on niinku kun tullaan Takajärveltä, niin se on oikealla puolella hyvä. Joo. Just. Nyt taas rypsit kukkii niin kauniisti. Vai rapsi. Tai jompikumpi, rypsi tai rapsi. Suomalaista maisemaa. Joo. Eiks niin? Pitäisikö katsoa tosta vielä, mitä se näyttää tosta Nuutajärvi. Täällä voi olla nyt kahvilapatsit, ei se ole enää auki tähän aikaan illasta. Ja sinne on matka. Tää? Sinne on matka. Kuinka paljon? Aika paljon. Ei tehdä poikkeamia. Mutta on nyt vähän nätsä. Ai 14? Niin. Joo, no ei me sitten me aika kaukanakin vielä. Sieltä varmaan Urjalan keskustasta vai? No, tossa me ollaan nyt Urjalan keskustasta. Joku 14. Taikayön tie. No tossa näkyy. Katoppa siinä. Joo. 15 vielä. Urjalan keskusta. Eli siellä Ysitielle on 13. Joo, just. Ja tää on nyt tätä Taikayön tietä. Tää on kyllä ihan aika lailla tavanomaisen näköinen, ettei tässä kyllä mitään erikoista ollut, mutta kun tää nimi. Eiks niin? Jep.